mielellään toivoisi, että tämä turva-auto pitkään tuolla radalla pysyisi ja Heikellä säästyisi riittävän määrä polttoainetta, mutta valitettavasti se taitaa olla mahdottomuus. Tässä tulee tuo vielä kerran Timo Glockin elämänsä pomput Formula 1-autossa ja sitten sinne radan reunukseen. Ja tuossa kyllä aikaansa menee ennen kuin rata saadaan tuosta putsattua ajokuntoon. Joo, mutta ei se silti kyllä Heikkiä tarpeeksi ei auttaa. Ei taida auttaa. Ei siellä bensareita missään nimessä. Kurjan näköinen on Glockin pomppu. Ja tässä nyt saattaa käydä sillä tavalla, että suomalaiset ovat kilpailun viimein.